Saatananpalvoja hakee töitä. Saatananpalvojan elämäkin voi olla välillä yhtä helvettiä. Ja töitäkin pitäisi saada. Juu, päivää. Jaakko Negrofilinen, päivää. Yötä, pahaa yötä. Minä olen saatanan palvoja Bork. Jaha, no minkä takia herra saatananpalvoja tänne keskussairaalan patologiselle osastolle haluaa töihin tänne ruumishuoneelle? Minä pidän paljon ruumiista. Minä viihdyn kovasti ruumiiden seurassa. Ja täällä tehdään niitä ruumiin silpomisia. Herra Borg, ne ruumiin avauksia. Ruumiin avauksia. Avauksia, niin. Ruumiin avauksia. Niin, avauksia. Jäsenien irroittelua ja viiltelyä ja silvontaa. Juuri niitä. Ja raakaa lihaa. Raakaa lihaa ja verta. Teillä varmasti on myös kaikenlaisia teriä täällä käytössä, eikö vain? Joilla voi viilellä omaa ruumista. Hetkinen Aina saa tutustua aivan uusiin ruumiisiin. Minusta ruumiiden kanssa on hauska leikkiä. Missä on keskisormi, missä on keskisormi? No täällä minä, Älkääs nyt, herra Borg, näettekö, älkää nyt. Herra nekrofiilinen, näettekö nämä kädet? Ei sormea. Minä itse leikkasin itseltäni sormet pois. Eikö se kerro jo jotain? Herra Borg, älkää nyt, kuulkaa. Saatanan palvoja! Älkää nyt viitsikö pelleillä, kuulkaa. Saako täällä muuten yöpyä? Mitä? Saako täällä yöpyä? Minä en tarvitse mitään huonetta. Minä voisin mielelläni yöpyä ruumiiden tutkimuspöydällä. Tai vaikka peltialustalla ruumiskaapissa. Se olisi kunnia-asia. Sanokaapas, kumpaa varpaaseen minä tämän nimilappuni kiinnitän.